Moi. Niin mä ajattelin tämmöstä pientä Minecraft-videosarjaa tehdä. Niin. Tässä mulla on talo ja kaikkea tällaista. Timanttejakin ja smaragdeja ja tämmöstä. Mulla on täällä talo ja kaikkea muuta hienoa juttua. Ja vaikeasta se on nyt pelata tavallisesti. Sitten mulla on täällä hirveästi kaikkea. Näitä luvan myöhemmin. Äänet ei sitten, tämän pelin äänet ei saada kuulu siihen videoon. Jostain kumman syystä voin tehdä vaan 10 minuutin videota. Koska, niin, en tiedä kyllä oikeastaan miksi. Joo. Aloitetaanpas ekaa videota. Tosiaan, jos tykkäätte näistä videoista, niin mä teen näitä lisääkin. Kertokaa ihmeessä mitä haluatte nähdä. Kommentoikaa ruon kommentteja mielelläni. Kaikkea sen semmoista. Näin. Jos otetaan tuotosta. Noin. Tuonne jäi yksi. Niin. No. Sitä pitää. Niin. Katsotaan uusia. Tosiaan mä oon Minecraftia pelannut. En nyt tarkalleen tiedä kuinka kauan. Joo. Sitten. Niin. Joo. Tehdäänpäs leipää. Laitetaan nuo tuonne. No. Niin justiinsa. Riittää tuo. No. Otetaan vähän tuosta omenoita kun ei oteta omenoita. Otetaan mitä leipää mukaan. Näin. Mulla on tää maailmani. Tuolla on siis se muin kasvanut äsken huomioon. Elikkä täällä pitääkö mä näitä lukemassa. Näin. Näin, annetaan näille ruokaa. Kasvattakaa lisää. Joskus mä ruokin näitä mun lehmiäni. Joskus se kuolle tulee tässä juostessaan hirveen nälkä. Sille tulee aika nopeasti nälkä. No nyt meidän tulla sieltä. No niin, en mä jaksa noita vielä mihin. Sitten täällä on sokeriruokuvaron. Ai joo, tossa ei oo mitään. Tosiaan just tänään oli eka koulupäivä. Koulu on just loppu kesäloma. Ja niin, muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida videoista. Ja videoihin, koska vastaan parhaani mukaan kommentteja ja luen niitä todella mielelläni. Niin. Näin. No, nää kasvaa nopeasti. Mä en tiedä mitä näillä niinku mä ikinä voisin tehdä. Mutta kun kypärään tai hapun tai tämän
Joo, laittaa. Tälle. Mä en tiedä miten sitä saa kurkitsa irkkaan. No, tuossa. No. Niin kun huomaatte, mulla on hirveästi kurpitsan siemeni. On vähän kurpitsaa tuolla hankittu. Ja tosiaan koirki mulla on täällä. Ja tää on 1.6.2. Niin. Tossa on arku. Rautamiekka. Otetaan raakaa porsaankylystä. Ja se laittaa uuniin. No hirveästi kaikkea. No laitan nää samalla uuniin kuin näet. Niin mulla on hirveästi tämmöstä arvotavaraa. Niin kuin näkyy. 7 timanttia. Tää on nää uunin tuonne vaikka. Mulla on rakennustarvikkeet, mä pidän tässä obsidiania 4. Sitten mulla on aina vissiin dynamiittikin yksi. Saisin varmaan vielä dynamiitti. Näin. Täällä nimittäin oli arkussa jotain. Ei ollut tuolla. Missä mä näin äsken ruut ja arkuissa? Ainakin omasta mielestäni näin. Onkos tuolla? Täällä oli. Mä saan yhden dynamiitin lisää. Minne? Tuo 6. Tehdään dynamiitti. Tää taas käy. Okei. Hiekka. Tuolla. 23. Tehdään tossa dynamiitti. Eli näin. Yksi. En sisannut dynamiitin ruudia. Mulla on täällä nää kaikkea sekalaista tavaraa tehnyt. Näin. En saa enää. En todellakaan. Kolme puuttuu. Vai puuttuuko? En tiedä. Minkäs näköisiä? Tämmöisiä. Ai haku. Oh. Joo. Niin. Laitetaan nää vaikka tänne. Ideat loppuu sitten itekseen aina. Jatkan sitten seuraavassa videossa aina samasta kohdasta, mihin jäätiin edellisessä. Juu. Tällainen on siis tää mun maailma. Mulla on puufarmikin täällä. Täällä tuolla näkyykin puita. Näin. Tuosta onkin. Vai onks en oo varmaan tosta kaikkea hakannut. Hakataan sen. Tuolla on yleensä creepereitä. Ja viimeksi kun tulin tähän puufarmille hakkaamaan puita, niin creeperiä oli tuolla. Onneksi mä kyllä näin sen, ei kerennyt posahtaa sillä takaa. Huonoja kelejä täällä sataa tälläkin hetkellä. Tuossa on vielä 2.